He's quite not so sure. Положи там, ты за этот, куда что упрятал это. Yeah. I was thinking the same. Aada! Kolme koiraa. Sopii. Miltä tuntuisi? Onko jossain leffassa niitä on niin paljon? Oi! But it's great when she's so curious and not afraid of anything. Or I think we are going to have a rough time with her. She's not scared of those. Not at all. No. Ada was, so it was easy with her. Mut ei ollut Because she Djangokaan didn't alussa. try Ei to ollut jump Django or alussa. anything. Mulla on kuvia, missä hän nousi niinku vähän ylittää. Mut se oli pieni silloin. Joo. Et vasta Mä jossain vaiheessa. ajattelin, että voi apua, että että mehän joudutaan joku ihme korttisysteemit sitten keksiä virittääkö. Ja kun pelottelet Jos vaan nuo- kunnolla, pelottelet vaan kunnolla, sit jaksat vaan. Miten ne ei osaa olla noin rauhallisia? Mä en ajattelin yhtään. Ei Ada. Oi, mulla on peito kuume. Siis niin alas. Hän on vielä kuitenkin, hän on tämmönen söpö. Django oli tosi jämäkkä ja iso ja siinä vaiheessa. Niin. Jos mua rupee keskenään leikkiin, niin sitten ottaa tuo syli, ettei jää jalakoi. Olsria paras. Niin ja sit 11 aikaan kuulen, tää niinku itkee, kauhea raivo. Sitten yhtäkkiä hän hiljenee ja mä kuulen sen ulkoa kuuluu vaan, että Django tänne, Django tänne. Sergei sen kanssa oli ulkoilemassa ja sit se päästi hänet irti niinku tossa 5 metriä ennen meidän taloa. Et hän ajatteli, että se juoksi niinku kotia päin. Ja se painoi vaan tonne puusta. Then I probably some food inside of the carpet because Joo, it's kind of very difficult to use vacuum cleaner on it. Yeah, I know we have. Ouch! A little bit of. Ouch! Oh, tää kyllä sattuu. Sattuu. Raa. Lähti pois. You're gonna have another feisty girl. It's okay, it's easier to play with Ada. Her teeth is not so, No so ei, sharp. ei. Joo, Django. Suomessa niin menin siihen kodinterran katsomaan ja sitten mua väsytti ja tuli nälkää. Sitten mä sanoin, että ei, mä en löydä täältä mitään. Sitten mä ajattelin, että olisi puutarhakastolla ollut jotakin semmoista muovijuttua, mitä olisi keksinyt, niin ei. Ja sitten mä kävelin alaspäin ja näin siinä edessäkin rullin. Tuommoinen. 2,5 euroa. Sehän on kato
yksin päivisin niin siellä pesuhuoneessa, niin sinnehän se saa, ja siellä on Niin, mitään väliä, että mm. sinne vaan laittu paperit, Mm. jos siinä on mukaan pisiä. Mutta sitten muualla, sitten kun ollaan Oulukkarissa, niin sitähän mulla on kaikki siinä. Ihan ollaan Mä otin kanssa siihen vaan laitoin sen jätesäkin ja sen päälle papereita näin. Me ollaan kanssa avattu sen puolet ja sitten Joo. se oli tuolla. Näkyy vieläkin tuossa. Joo. Niin kaikista paras ja helpoin. Mm. Joo, noin. Tää mulla Se leikki äitiä. Mut sillä lailla koko aika saa vahtia, ettei se sitä, koska sitten on aina se tapa, että se lyö lätkii tai leikkiä. Niin, joutuu tosi tarkkaan katsoa, että se lätkäsee. Onks mä laittanut sulle sen uimahallivideon? Eihän mä laittanut. Ei. Oi. Onko ne kauan? Ne näytti. Janga, hei. Oi. Se tekee kaiken perässä. Kaiken mitä aina tekee, niin se tekee perässä. Aivan kaiken. Ja toiset tekee, että se puree häntään. Tai takatassuihin, noin. Ne puree oikeesti kovaa. No se on hyvä juttu, että se osaa tehdä. Yllättävän pitkä pinna-aadalla on, että vaikka se oikeesti. Oma pieni häiriötekijä. Jankovan seuraajalle. Ade is not the smartest one. Well, for Django it takes also some time to understand that it's not this way. Jankollahan on tapana, että toikille oli just silleen, että ensin piti niin, just että vaikka nämä on älykkyspelejä, niin kuitenkin niin kova äänisiä kaikki on lentää päin. Joo, se on niinku oikeesti. On niin väkivaltaista se touhu. Ja mitä se kattoo silleen mua, että ei niinku enää jaksa yrittää, niin se vaan istuu ja kattoo mua silleen, että avaa. She does that. She goes and bites on the legs. Kuinka on nälkäinen. Se on pentunen muutama semmonen aktivointi peli jätetty silleen niin kuin päiväksi kiertänyt. Jätetty. Sehän on jyrsitty ihan koko. Ai. Mulla on kongi, mutta en oo vielä käyttänyt, että voisin laittaa. Että voisin laittaa, kun sillä on se kuuroateriaan. Niin. Kun ei ollut pesty kuin pari kertaa muokissa. Joo. Kuinka usein no te pesitte? Ainako näyttelyihin? Pesettekö sitä Ei aina. Joo. Ei. No niin. Kuin jaksaa. Niin. Tai jos tuntuu, että tosi paljon lähtee tukkia tai jos se haisee. Kyllähän se aina haisee. No, mun tulee pestyä aadaa kanssa tosi vähän. Siinä vaiheessa siinä... Kun meillä ei oo mitään näyttelyitä eikä mitään tommoista, että mitä varten tarvii sitten jos sulla on likaa